Pokerisivujen uuden lehden päätoimittaja Sanna Wikström, kerro vähän tästä prosessista, miten lehti on laitettu alkuun ja miten se on sujunut. No, viime keväänä alettiin miettimään sitä, että pokerilehtimarkkinoilla ei ehkä ole tarpeeksi variaatioita ja sitten päädyttiin tällaiseen niin kuin lifestyle-tyyppiseen lehteen, joka on nyt pokeriteemainen, mutta myös sitä muuta pokeriaiheista ja pokerimaailmaan liittyvää juttua olisi. Siitä kaikki lähti viime keväänä. Kiirettä on ilmeisesti riittänyt siitä asti. Kyllä, että aikataulujen kanssa ollaan painettu ja tapeltu, mutta makeeta on se, että lehti on nyt kädessä ja uutta ollaan tekemässä. Onko päätoimittaja tyytyväinen ensimmäiseen julkaisuun? Ehdottomasti. Mahtava porukka on ollut tekemässä tosi hyviä kuvaajia ja tehnyt tosi hyvää jälkeä ja saatu niin kuin visuaalisesti tasapainoinen kokonaisuus ja hyvät toimittajat tietenkin sitten vielä kruunaa, että kuvat vangitsee ja sitten sen jälkeen tekstit. Ensimmäinen numero tosiaan vangitsee ja pakottaa lukemaan sen melkein kannesta kanteen. Mitä tulevaisuudessa, minkälaisia linjauksia teillä on? No toivottavasti samanlaista, että se pakottaa edelleenkin avaamaan ja lukemaan lehden, että samoilla linjoilla jatketaan, että toivotaan, että se on sellainen myöskin visuaalinen elämys, ei pelkästään pokeria. Riittääkö suomalaisessa pokeriskenessä kerrottavaa ja näytettävää useiksi vuosiksi eteenpäin? Kyllä mä näen, että siellä on tosi paljon kerrottavaa ja mielikuvituksesta se on enemmän kiinni, että mitä kaikkea tästä maasta ja tästä maailmaltakin, mitä sieltä löytyy, että kyllä siellä kerrottavaa, siellä on uutisoitavaa ja siellä on paljon tarinoita. Ihan varmasti riittää. Mikä on päätoimittajan oma henkilökohtainen kosketuspinta pokeriin? Mun täytyy myöntää, että mä en ole viime aikoina ehtinyt pelaa pokeria valitettavasti, mutta pari vuotta sitten kun kirjoitin gradua, niin silloin pelasin enemmän pokeria ja se oli tosi hyvä viihdyke siihen, että gradun kirjoittaminen oli tylsää ja pokerin pelaaminen oli kivaa, joten mä sitten tutustuin pokeriin siinä aikana, opiskeluaikana, että nyt tuntuu vaan jotenkin, että työelämä vie mukanaan, että ei pelaa niin paljon kuin haluaisi tai juuri ollenkaan, että työpäivän jälkeen kun istuu koneelle, niin alkaa jo hiki tulee pintaan, että ei enää. Mutta pari vuoden takaa on nettipeleistä kokemusta. Tosi pienistä peleistä, mutta kuitenkin.